Ja siinä jo välähti ruudussa miesten 200 metrin lähtölista ja siinä lähdetään sitten rataesittelyyn. Radalla numero 1 Rodney Martin, USA 2014. Hänen tilastoaikansa tältä kaudelta. Ja miehen maa on USA, niin kuin tuli tuossa jo todettua. Kaveri on pyyhkäissyt 100 aikaan 10.24. Hänen vierestään lähtee Kelly Willy. 20.24 tällä kaudella juostu ennätys. Hän treenaa muuten Xavier Carterin kanssa. Sitten Belgian paikallinen suuruus Christophe Beyens, Euroopan mestaruuskisojen 4. Huudattaa siellä vähän Brysselin yleisöä. Lähtee radalta numero 3. Rata numero 4 Jordan Wayden 19.98 ja tällä kaudella juostu hieno ennätys 27-vuotiaalla jenkki-pikajuoksijalla. Rata numero 5 Tyson Gay 19.70 on tämä maailman tilasto 2 kellottanut tällä kaudella. Se syntyi tuossa huimassa juoksussa, missä tämä mies juoksi maailman tilasto 1. Xavier Carter 19.63. Vasta 20-vuotias kaveri ja on tehnyt jo hirveitä aikoja. Wally Spermon sitten radalla numero 7. Maailmanmestaruuskisojen 2 Helsingistä 19.89 tällä kaudella ja sitten ruotsalaisväriä radalla numero 8 Johan Wisman. EM-kisojen hopeamitalisti 20.38 ja nyt on Wisman kyllä sellaisessa seurassa, että alta pois. Ja ulkoradalta lähtee Omar Brown, Jamaikan pikakiitäjä. Siinä on radoilla 5, 6 ja 7 sellaisia kavereita, että luulisi tulevan sellainen reilusti alle 20 sekunnin juoksu tänään. Harvoin tuolta sisäradalta on pyyhitty noihin koviin aikoihin. Siinä ruudussa näette 19.32 Michael Johnsonin maailman ennätyksen, joka on aivan huippuluokkaa. Tässä siis Xavier Carter, maailman tilasto 1, entinen amerikkalaisen jalkapallon pelaaja, mutta päätti kuitenkin vaihtaa hieman lajia ja siirtyä pikamatkoille, eikä varmaan ollut huono siirto. Tällä kaudella siis tuossa Losanen huimassa juoksussa 19.63. Siinä sitten miehet valmiina. Radat 5, 6 ja 7. Katsonnan alla ja sieltä sitten lähdetään valtavalla höyryllä tulemaan. Radalta numero 5 Tyson Gay tulee kaikkein koviten. Tuossa punaisessa paidassaan sitten alkaa Carter nousunsa. Tyson Gay kuitenkin aivan ylivoimainen. Ottaa tämän juoksun nimiinsä miten tahtoo. 19.79. Huippuaika. Ja olivatko siinä kaverit vaihtaneet ratoja tuossa joka tapauksessa? Tyson Gay 19.79 tämän 200 metrin voittoaika. Huippuaika. Xavier Carter 2. Radalta 6 tulee Carter 2 ja sitten Wally Spearmon nähdäkseni radalta 7 3. Sitten se vähän näytti, miten sitten mahtaa käydä Wismanin kanssa. Sen verran kovaa pojat tulivat tuolla, että ei huonosti juossut ruotsalainenkaan. 3 oli jo tosiaan Wally Spearmon ja miesten 200 metriä 1. Tyson Gay 19.79, Carter 2 19.97 ja Wally Spearmon 3 20.02.